Laita merkille leijonauroksen harja, symboloi voimaa. Mitä pidempi ja tummempi harja on, sitä houkuttelevampana leijonanaalat pitävät urosta. Harja myös suojaa muiden leijonaurosten puremilta ja toimii kylmäedistäjänä. Nyt menee tuolla auki, niin. Tää sikana. Suojattujen alueiden, kuten kansallispuistojen ulkopuolella leijonat ovat useimmiten voimakkaan vainon kohteina. Tämä johtuu niiden ajautumisesta konfliktiin ihmisten ja karjan kanssa. Lisäksi leijonien luontainen elinympäristö pienenee jatkuvasti, koska ihminen ja karja tarvitsevat lisää tilaa. Afrikkalainen leijona on luokiteltu uhanalaiseksi, siksi sen metsästys on kielletty tai sitä säännöstellään useimmissa afrikkalaisissa maissa. Niin, tuossa on noin. Katsokaa tätä ihan pikkuista. Tuolla alla. Molemmat vaan niin tuolla.